Euroopan unionin tilastoviranomaisen Eurostatin tuoreiden kausitasoitettujen lukujen mukaan Suomen työttömyys nousi marraskuussa EU:n korkeimmaksi. Kausitasoitettu työttömyysaste oli 10,6%, mikä tarkoittaa, että Suomi ohitti Espanjan, joka oli pitkään pitänyt ykkössijaa. Espanjan vastaava luku oli marraskuussa 10,4%. Muutos on symbolisesti merkittävä, sillä se nostaa Suomen EU-vertailussa tilanteeseen, jota voidaan pitää selkeänä varoitusmerkkinä työmarkkinoiden heikosta vedosta. Suomen työttömyysaste oli Eurostatin mukaan vielä lokakuussa 10,4%, joten marraskuussa nähtiin nousua 20%. Samalla koko EU-alueen työttömyys pysyi matalammalla tasolla. Marraskuussa EU:n keskimääräinen työttömyys oli 6,0%, euroalueella luku oli hieman korkeampi, 6,3%. Nämä erot korostavat, että Suomen kehitys kulkee toistaiseksi vastakkaiseen suuntaan verrattuna moniin muihin jäsenmaihin, joissa työttömyys on pysynyt vakaampana tai laskenut. Kausitasoitetut luvut kertovat tilanteesta sellaisena kuin se näyttäytyy lyhyellä aikavälillä, mutta ne voivat sisältää enemmän kuukausittaista vaihtelua. Siksi työllisyystilannetta tarkastellaan usein myös trendilukujen kautta. Trendiluvut pyrkivät tasoittamaan hetkellisiä heilahteluja ja antavat vakaamman kuvan kehityssuunnasta. Kun työttömyyttä katsotaan trendinä, järjestys EU:n kärkipaikoilla on vielä hieman erilainen. Marraskuussa Espanja oli edelleen korkein maa työttömyydellä 10,4% ja Suomi oli toisena 10,1%. Tilastokeskuksen sekä työ- ja elinkeinoministeriön näkemyksen mukaan trendiluku kuvaa työttömyyden kehitystä usein luotettavammin kuin yksittäinen kausitasoitettu kuukausiluku. Olennaista on myös se, mihin suuntaan kehitys on menossa. Eurostatin esittämien tietojen perusteella Espanjan trendi on ollut laskusuuntainen, kun taas Suomessa trendi on noussut. Jos sama kehitys jatkuu, maiden trendiluvut voivat kohdata lähikuukausina, mikä lisäisi painetta Suomen työmarkkinatilanteeseen entisestään. EU- ja euroalueen trendiluvut pysyivät marraskuussa samoina kuin kausitasoituissa luvuissa. Tämä tarkoittaa, että EU:n työttömyys oli trendin mukaan 6,0% ja euroalueella 6,3%. Suomi erottuu näissä vertailuissa selvästi korkeammalla tasolla. Kokonaiskuva kertoo, että työttömyyden kehitystä seurataan nyt erityisellä tarkkuudella, sillä nousu sekä kausitasoituissa että trendiluvuissa viittaa pitkittyvään heikkenemiseen.